Hei kaikki, tässä Onni täällä näin jälleen kerran uudella GTA Online-videolla ja tällä kertaa edelleen mennään täällä DLC:ssä Operation Paper Trail Part 2, eli osa 2, mennään täällä osassa 2 tällä kerralla ja täältä päästään sitten hyppäämään 3 viimeiseen tehtävään, mitä täältä me saadaan tuolta IAA-paikalta tai AAI-mestasta, kuinka päin sen nyt sanoo, mutta täällä meillä lähtee agenttihommat taas käyntiin ja tästä näin oikein mukavasti teille katselua, kun tästä hommat lähtevät sitten etenemään. On sitten se numero 4. mission tässä näin hoidettuna. Ja sitten päästään 5. hommaan tästä näin sitten pyörimään, eli lähdetään 5. Operation Paper Trailia tekemään tästä näin. Ja oikein mukavasti katseltavaa tästä teille näin sitten tuohon 5. kohtaan. Thank you.
Ja noin ikkäästi päästiin siitäkin sitten läpi. Muutamaan kertaan tuli vähän selkään tuossa noin, että piti ottaa vähän uudestaan tätä tehtävää, mutta ei se mitään, ei se mitään. Kyllä se läpi sitten meni ja samoinhan tässä kuudennessa tehtävässä sitten, mihin päästään täällä näin, niin siinäkin tuli vähän uusiksi otettua tätä hommaa, mutta ei mitään tästä näin katsomaan, kuinka tämä hömmeli menee ja ihmetellään tuolla sitten lopussa lisää.
Joo, siinä oli aikamoista meininkiä, eli taskulamppu kannattaa haulikkoon katsoa tonne mukaan. Se on suositeltavaa, siellä noi minikanityypit on aikamoisen pahoja. Mutta hei, siinä oli ne kaikki kuusi tehtävää, tässä viimeiset kolme tehtävää tuon hommaan. Muistakaa tykätä, muistakaa tilata kanava haltuun, jos ei se vielä ole. Kiitos kaikille, ketkä on tilanneet kanavan jo. Muistakaa jättää kommenttia, jos jotain tulee mieleen, ja jatketaan sitten seuraavalla videolla, missä on seuraavia uusia juttuja täältä. Mutta kiitos ja hei hei!